Morjens, Moi morjens. moi. Mä tulin hakemaan niitä allergialääkkeitä. Juu, kyllä. Resepti löytyy kyllä. Hetkinen, tähän nyt tulee joku tämmönen outo ikkuna, minkä mä nyt en pääse tästä eteenpäin, että Joo. mun täytyy nyt valitettavasti pyytää apua Joo. esimieheltä. Niin mitä? Provisori pitää tuohon paikalle. Joo. Hei Mikko. Mikko. Tuukko vähän tänne niinku auttaa? Että, Mitäs tilanne täällä? no, tähän tuli tämmönen omituinen ikkuna, enkä mä pääse tästä nyt eteenpäin, että mitä mun tästä täytyy tehdä. Joo. Joo, tässä on nyt kyse tästä nykyisen hallituksen sekoilu- ja pahoinvointiministeriön pilottihankkeesta. Kyllä. Eli uuden lainsäädännön myötä kaikkiin terveydenhuollon ja apteekkien tietojärjestelmiin on tullut tämmöinen muutos, että järjestelmä arpoo eutanasialääkityksen valtion taloutta rasittaville monisairaille ja köyhille kansalaisille. Mikä se semmoinen eutanasia on? Se on sellainen keino päästä olotilaan, jossa ei ole mitään kipuja ja huolia. Eutanasialla hoidettu kansalainen lakkaa rasittamasta tätä kaikkia valtion taloutta ja rahaa jää sitten enemmän hallitukselle ja kansalaisille sitten niin ulkomaiden kouluksi. Jaa. Onkohan se eutanasia edes terveellistä? Kuulostaa vähän epäilyttävältä. On nämä lääkkeet aina ihan turvallisia ja testattuja. Tietenkin lääkkeellä aina voi olla jotain haittavaikutuksia, mutta jos hyödyt on suuremmat kuin haitat, niin kyllä silloin semmoinen lääke kannattaa olla. Joo, juurikin näin, että tämä on myöskin ihan lainsäädännöstä kerta kaikkiaan tuleva asia. Että apteekki ei tähän mitenkään, ei siis kerta kaikkiaan, ei vaan voi mitenkään tähän edes vaikuttaa. Joo, no kai mä semmoisen voisin ottaa. Onko se kallis? Ei tämä kallis ole, että tästä tulee täysi Kela-korvaus ja tämä maksaa teille vain 4,50 €. Okei, no laita yksi sellainen kuuri. No niin, mä käyn hakemassa hyllystä. Joo. Joo. Eli tässä on tämä lääke, eli Henkivex 666 milligrammanen. Ja otan tämän ihan kotioloissa sitten. Joo. Otaksiko? Joo, laita mulle. Joo. Mihinkäs mä jäinkään? Ai niin. Elikkä 1 tabletti veden kerran illalla, vähän ennen nukkumaan menoa ja sitten nukkumaan vaan ja hoitoon sitten siinä. Joo. Ja no, tulisiko sitten mitään muuta? Haluatko tätä muovikassia? Ei muuta ja menee ihan Oh, tällaisen.